Hei ja tervetuloa seuraamaan Ursan esitelmää. Otetaan taas tänäänkin kysymyksiä tuolla chatin kautta. Niitä voi esittää jo tässä esitelmän aikana, mutta me käsitellään ne sitten kaikki siinä esitelmän lopuksi. Tänään me ollaan todellakin perimmäisten kysymysten äärellä. Pimeä aine ja pimeä energia on kosmologian suuria avoimia kysymyksiä, ja ne koostavat valtaosan koko universumin aineesta ja energiasta. Pimeä energia näyttää olevan vastuussa universumin kiihtyvästä laajenemisesta, ja pimeä aine taas on koonnut yhteen ensimmäiset galaksit ja kasaa nykyään galaksijoukot tällaiseksi suureksi verkkomaiseksi muodostelmaksi. Mutta me ei vieläkään tiedetä, mitä pimeä aine ja erityisesti mitä pimeä energia ovat. Euroopan avaruusjärjestö on laukaisemassa tänä vuonna, käsittääkseni heinäkuussa, mutta nähdään sitten, miten käy. On laukaisemassa matkaan odotetun avaruusteleskooppi Euclidin, jonka on määrä tutkia maailmankaikkeuden laajenemista ja sen rakenteiden muodostumista viimeisen 10 miljardin vuoden aikana. Ja se, miten universumi on käyttäytynyt viimeisen 10 miljardin vuoden aikana, sen pitäisi voida kertoa meille jotain pimeästä aineesta ja pimeästä energiasta. Ja myöskin suomalaistutkijat ovat hankkeessa mukana. Euclidista, pimeästä aineesta ja pimeästä energiasta on meille tullut kertomaan tänään Euclid-tiimin vanhempi tutkija ja kosmologi Elina Keihänen Helsingin yliopistosta. Tervetuloa Elina ja ole hyvä. As niin ja tervetuloa minunkin puolestani. Eli minun nimeni on Elina Keihänen ja minä työskentelen tutkijana Helsingin yliopiston fysiikan laitoksella. Ja aion tänään kertoa teille Euclidista. Ja Euclid, tälleen ihan lyhyesti sanottuna, on Euroopan avaruusjärjestön ESAn kosmologiasatelliitti, joka laukaistaan avaruuteen tämän vuoden heinäkuussa. Ja sen päämäärä on ei enempää eikä vähempää kuin selvittää pimeän energian ja pimeän aineen luonne. Tämä satelliitti on nimetty kreikkalaisen filosofin ja matemaatikon Euclideksen mukaan, joka eli 300-luvulla ennen ajanlaskun alkua, ja häntä pidetään geometrian isänä. Edelleenkin puhutaan euklidisesta geometriasta. Ja näin suomalaisittain tämä nimi olisi Euclides, mutta sitten englanninkielisessä maailmassa puhutaan Euclidista tai Euclid, ja sen mukaan on tämä satelliittikin nimetty. No, tämän Euclid-satelliitin historia alkaa noin vuodesta 2011, jolloin tämä satelliitti hyväksyttiin ESAn laukaisuohjelmaan. Tämä on iso kansainvälinen konsortio. Siinä on mukana 14 eri Euroopan maata. Siellä on myös Suomi mukana. Ja sitten lisäksi USA ja Kanada on mukana NASA-yhteistyön kautta. Ja kollaboraatiossa on kaikkiaan 1500 jäsentä, tutkijoita ja insinöörejä. Ja Suomesta tässä on mukana tämän Helsingin yliopiston lisäksi, jota minä edustan, niin Turun, Oulun ja Jyväskylän yliopistot, Aalto-yliopisto ja sitten tällaisena vähän ulkojäsenä jäsenenä CSC, eli tämä tieteen laskentakeskus. Ja Euclid etsii nyt vastauksia kahteen suureen avoimeen kosmologian kysymykseen, eli mitä ovat pimeä energia ja pimeä aine. Ja näihin Euclid pääsee käsiksi tutkimalla kahta asiaa, eli gravitaatiolinssi-ilmiötä ja sitten galaksien jakautumista maailmankaikkeudessa. Ja näistä asioista mä aion tänään teille kertoa enemmän. Aloitetaan tuosta pimeästä energiasta. No, kauan on jo tiedetty, että maailmankaikkeus laajenee. Ja tuossa vuosituhannen vaihteessa tehtiin sellainen
yllättävä löytö, että tämä laajeneminen on itse asiassa kiihtyvä. Ja tämä huomattiin ensimmäisen kerran tutkimalla kaukaisia supernovia. Tämän saman havainnon teki riippumattomasti kaksi eri tutkimusryhmää. Tässä tutkittiin tällaisia kaukaisia pudonsiirtymällä 0,5 ja kauempana olevia supernovia. Tämä etäisyydeksi muunnettuna vastaa niin kuin miljardeja valovuosia, eli nämä on hyvin kaukaisia kohteita. Ja näiden huomattiin olevan himmeämpiä kuin mitä odotettiin. No, tällaiset tyypin yksi supernovat, ne on räjähtäviä valkoisia kääpiötähtiä, jotka on tulleet elinkaarensa loppuun, ja niillä on hyvin tunnettu maksimiluminositeetti, eli kirkkaus. Ja tämän vuoksi niitä voidaan käyttää tällaisina standardikynttilöinä. Eli kun niiden todellinen kirkkaus tunnetaan, niin sitten siitä, kuinka kirkkaalta tällainen kohde näyttää, niin voidaan päätellä, kuinka kaukana se on. Että mitä himmeämmältä kohde näyttää, niin sitä kauempana sen täytyy olla. Eli tämän näennäisen ja todellisen kirkkauden suhde kertoo kohteen etäisyyden. No, toisaalta voidaan mitata supernovan punasiirtymä mittaamalla sen spektri ja katsomalla, miten spektriviivat on siirtyneet. Ja tämän punasiirtymän ja etäisyyden suhde sitten riippuu maailmankaikkeuden laajenemisnopeudesta. Ja tällaisesta analyysistä saatiin sitten tällainen yllättävä tulos, että maailmankaikkeuden laajeneminen näyttää olevan kiihtymässä. Ja tästä havainnosta nämä kaksi tutkimusryhmää sitten jako Nobelin fysiikan palkinnon vuonna 2011. Tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa on näitä mittauspisteitä, eli se odotettu tulos, eli ei-kiihtyvä laajeneminen, sitä edustaa esimerkiksi tuossa keskimmäisessä paneelissa tämä alaspäin kaartuva katkoviiva. Ja punaiset pisteet on sitten mittauspisteitä, ja on tästä ihan silmälläkin jo aika ilmeistä, että nämä mittaukset ei sovi yhteen tällaisen kiihtymättömän laajenemisen mallin kanssa. No, kysymys tästä laajenemisnopeudesta kytkeytyy kysymykseen siitä, että minkälainen aine täyttää maailmankaikkeuden. Ja laajenemisnopeus voidaan suhteellisuusteorian perusteella laskea, kun tunnetaan maailmankaikkeuden energiatiheys ja tilan yhtälö. Ja tilan yhtälö tarkoittaa sitä, miten paine riippuu energiatiheydestä. Ja tälleen vähän yksinkertaistaen, niin meillä voi olla maailmankaikkeudessa kahdenlaista tavaraa. Toisaalta on materiaa, jonka paine on pieni energiatiheyteen nähden. Ja tällainen aine, se käyttäytyy laajentuessaan sillä lailla, että energiatiheys laskee kääntäen verrannollisena tilavuuteen. Eli jos mulla olisi tämmöiseen laatikkoon vangittuna materiaa, sanotaan nyt vaikka tämmöinen kuutiometrin laatikko, ja sitten minä jotenkin venytän tämän laatikon joka suunnassa kaksinkertaiseksi, niin että tilavuus kasvaa kahdeksankertaiseksi, niin tiheys sitten pienenee kahdeksasosa. Tämä on niin kuin ehkä intuitiivisesti helppo ymmärtää. Sitten mulla voi olla säteilyä, ja se käyttäytyy vähän eri tavalla. Sen energiatiheys laskee nopeammin kuin materian. Eli jos mä kasvatan tilavuuden kahdeksankertaiseksi, niin energiatiheys ei laske kahdeksasosaa, vaan 16 osaa. Ja tämä liittyy siihen, että säteily jäähtyy laajetessaan. Ja tämä jako on sillä lailla häilyvä, että mulla voi olla myöskin tavaraa, joka on niin kuin sekoitus näitä kahta tai näiden kahden tilan välissä. Eli ihan tavallinenkin aine, kun jos sitä kuumennetaan riittävän kuumaksi, niin että ainehiukkasten nämä termiset nopeudet alkaa lähestyä valonnopeutta, niin silloin materia alkaa käyttäytyä kuin säteily. No, kuitenkin materia ja säteily molemmat vaikuttaa laajenemisnopeuteen sillä lailla, että ne pyrkii hidastamaan sitä laajenemista. Nyt kuitenkin nämä
havainnot supernovista viittaa siihen suuntaan, että maailmankaikkeudessa on vielä kolmaskin ainekomponentti, tämmöinen tyhjiöenergia, jolla on negatiivinen paine. Ja negatiivinen paine on ehkä intuitiivisesti vaikea ymmärtää, mutta sen vaikuttaa, tai se näkyy tässä laajenemisessa sillä lailla, että energiatiheys pysyy vakiona. Eli jos mä kasvatan taas tämän mun laatikon 8-kertaiseksi, niin energiatiheys ei muutu mihinkään. Ja laatikon sisältämä kokonaisenergia kasvaa samalla myöskin 8-kertaiseksi. Ja tämä on siinä mielessä suuri mysteeri, että tällaista ainetta ei tunneta mistään muualta kuin näistä laajenemista tai supernova-havainnoista. Että ei meillä ole laboratorioissa tällaista ainetta, jonka paine olisi negatiivinen. Mutta havainnot sitten kuitenkin viittaa siihen suuntaan, että tällaista on maailmankaikkeuden energiatiheydestä itse asiassa suurin osa. Ja tämmöinen negatiivisen paineen aine johtaa kiihtyvään laajenemiseen. Ja raja menee siinä, että kun toi tilanyhtälö, parametri, jota mä merkitsin kaksois vielä, että jos se on pienempi kuin miinus kolmasosa, niin silloin laajeneminen on kiihtyvä. Eli meidän tulkinta näistä supernova-havainnoista on se, että maailmankaikkeuden energiatiheydestä vain noin 30% on materiaa ja loput on sitten tällaista tyhjön energiaa. Ja tämä on juuri tämä pimeä energia, jota Euclid pyrkii kartoittamaan. Tässä on sitten tämmöinen kuva, joka kuvaa meidän tämänhetkistä käsitystä maailmankaikkeuden ainesisällöstä. Eli suurin osa on pimeä energia, sitä kuvaa tuo sininen osio, ja sitä olisi noin 68% kaikista. Nämä tarkimmat, tai tarkin tämänhetkinen kuva tästä tilanteesta niin perustuu Planck-satelliitin mittauksiin. Planck oli Euclidia edeltävä tämmöinen edellinen suuri ESAn kosmologiasatelliitti, joka kartoitti kosmisen mikroaaltotaustasäteilyä. No, loput 32% on sitten materiaa, eli kosmologiassa materia tarkoittaa jotain, jonka paine on vähäistä. Tämä sisältää nyt sekä pimeän aineen että tavanomaisen aineen. Ja säteilyn merkitys tuossa kokonaisenergiabudjetussa on olematon. Että meillä on kyllä maailmankaikkeudessa tätä kosmista taustasäteilyä, mutta sen kontribuutio tuohon energiatiheyteen on hyvin vähän. No, niin kuin mä jo mainitsin, niin tästä materiaosuudestakin, tuosta 32%, niin tavanomaista ainetta on vain pieni osa, ehkä noin kuudesosa. Ja tavanomainen aine tässä yhteydessä tarkoittaa niin kuin atomeita ja niiden ainesosia tai komponentteja, eli protonit, neutronit, elektronit, josta nyt kaikki galaksit koostuu ja maapallo ja myöskin me ihmiset. Ja loput on sitten jotain tuntematonta pimeää ainetta, jotain ennestään tuntemattomia hiukkasia. Ja tämä asia, että pimeää ainetta on olemassa, niin se on tunnettu jo pitkään. Nämä ensimmäiset havainnot menee tuonne 30-luvulle asti. Ja tämä huomattiin ensin, kun katsottiin tällaisia pyöriviä galaksijoukkoja. Ja todettiin, että galaksijoukot pyörii niin suurella nopeudella, että jos niissä olisi massaa vain sen verran, kun on mitä on näkyvillä, niin näiden pitäisi oikeastaan hajota. Eli siellä täytyy olla jotain koossa pitävää näkymätöntä massaa tämän näkyvän aineen lisäksi. Ja tuolloin aluksi nyt oli luonnollista ajatella, että se näkymätön pimeä aine, se on tätä samaa tavallista ainetta kuin kaikki muukin, mutta jostain syystä vaan niin himmeää, että sitä ei niin kuin nähdä. Niin kuin esimerkiksi toi musta kissa tuossa kuvan oikeassa yläkulmassa. Mutta sitten on muita perusteita sille, että tämä pimeä aine, tai ainakaan suurin osa siitä, ei voi olla tavallista ainetta. Ja tämä liittyy siihen, miten me tiedetään galaksien tai rakenteen muodostumisesta. Ja rakenteen muodostumisella kosmologiassa tarkoitetaan galaksijoukkojen ja galaksien rakentumista, että millä tavalla ne on syntyneet siitä alkuperäisestä
kaasusta, joka täytti varhaisen maailmankaikkeuden. Ja käsitys on, että galaksijoukot on syntyneet painovoiman vaikutuksista, tällaisista pienistä tiheysvaihteluista, joita oli tässä alkuräjähdyksen alkuperäisessä kaasussa. Ja tämä prosessi, miten tämä rakenteen muodostuminen kehittyy tai etenee, niin se tunnetaan aika hyvin, mutta se ei toimi, jos ajatellaan, että kaikki materia on tavanomaista ainetta. Ja tämä liittyy siihen, että tavanomainen aine se vaikuttaa sähkömagneettisen säteilyn kautta. Eli sekä säteilee että absorboi valoa ja muuta sähkömagneettista ja säteilyä. Ja tämä vuorovaikutus saa aikaa sen, että tämä rakenteen muodostuminen pelkällä tavanomaisella aineella, se on niin hidas, että nämä galaksit ei olisi ehtineet syntyä maailmankaikkeuden iän aikana, jollei siellä olisi joukossa myöskin jotain muunlaista materiaa. Ja tämän prosessin ajatellaan etenevän sillä lailla, että tämä tuntematon pimeä aine, se romahtaa tai tiivistyy galakseiksi ensin ja sitten painovoimallaan vetää tämän tavanomaisen materiaan mukanaan. Ja tällä lailla tämä niin kuin ehtii edetä maailmankaikkeuden olemassaolon aikana riittävän pitkälle, että galaksit ja galaksijoukot voi olla olemassa. No, tämä tuntematon pimeä aine, sen sitten täytyy olla jotakin, joka vuorovaikuttaa eri tavalla kuin tavanomainen aine, tai ei ainakaan vuorovaikuta sähkömagneettisen säteilyn kautta. Ja tähän on paljonkin sitten erilaisia vaihtoehtoja, mitä tämä tuntematon aine voisi olla. On erilaisia alkeishiukkasia, mutta oikeasti me ei edelleenkään tiedetä, mikä näistä kaikista vaihtoehdoista on oikea. No, Euclid pyrkii nyt sitten selvittämään, mitä on nämä pimeä energia ja pimeä aine. Ja tämä on tämä sama slaidi, mikä minulla oli jo tuossa aikaisemmin. Eli Euclid pureutuu näihin asioihin tutkimalla gravitaatiolinssejä ja sitten galaksien jakaumaa maailmankaikkeudessa. Ja puhutaan nyt sitten seuraavaksi gravitaatiolinsseistä. Tässä vasemmalla minulla on esimerkki tämmöisestä hyvin voimakkaasta gravitaatiolinssi-ilmiöstä. Ja tuossa kuvassa näkyy, niin siinä on keskellä massiivinen galaksi. Ja sitten tuo rengas, joka näkyy sen ympärillä, niin se on toinen galaksi, joka on tuon etuvalagalaksin takana. Mutta siitä tuleva valo taipuu tämän etumaisen galaksin painovoimakentässä sillä lailla, että se näkyy tuommoisena renkaana. Ja sitten tuossa oikealla on tämmöinen kaaviokuva, joka havainnollistaa tätä ilmiötä. Eli me ollaan tuolla oikeassa alanurkassa tuossa maapallolla. Ja tässä kaaviossa tämä linssinä toimiva massa ei ole yksittäinen galaksi, vaan kokonainen galaksijoukko. Ja sitten tuolla takana on tämä kohdegalaksi. Siitä tuleva valo taipuu sillä lailla, että me sitten loppujen lopuksi nähdään tämä pieni galaksi tuossa tuommoisena suurena renkaana. Ja tämmöinen on nimeltään Einsteinin rengas. Eli gravitaatiolinssi syntyy, kun joku massiivinen kappale, esimerkiksi tähti tai galaksijoukko, taivuttaa takansa tulevaa valoa sillä lailla, että sen takana olevan kohteen kuva vääristyy. Eli tämä massakeskittymä toimii ikään kuin linssinä. Tämä linssistä puhuminen tässä yhteydessä niin on vähän optiikan terminologian väärinkäyttöä. Optiikassa linssi on jokin sellainen, joka kerää samaan suuntaan kulkevat valonsäteet ja sitten taittaa ne kaikki samaan polttopisteeseen. Ja tällaiselle linssille voidaan määrittää esimerkiksi polttosäde, mutta gravitaatiolinssille tällaista ei voida määritellä. Eli jos gravitaatiolinssiä haluaa ajatella linssinä, niin se on sitten tämmöinen äärimmäisen vääristynyt linssi, jossa on kaikki mahdolliset aberraatioilmiöt mukana. Paitsi kromaattinen aberraatio puuttuu, koska painovoimakenttä taivuttaa kaikki aallonpituudet samalla tavalla, jota mitään tämmöisiä värivääristymiä
näissä gravitaatiolinsseissä ei nähdä. Sitten tuolla oikealla alhaalla on vielä esimerkki yhdestä gravitaatiolinssi-ilmiöstä. Tämä on nimeltään Einsteinin risti. Tällaisia kosmologiassa näköjään hyvin mielellään nimetään erilaisia asioita Einsteinin mukaan. Tällainen Einsteinin risti muodostuu silloin, kun tuo keskellä linssinä toimiva massa ei ole täysin pyöreä, vaan tällainen venynyt. Ja jos takana oleva kohde ei ole täsmälleen keskellä, vaan vähän sivussa. No, se, mitä me tiedetään gravitaatiolinsseistä, niin perustuu yleiseen suhteellisuusteoriaan. Joten mä puhun nyt sitten seuraavaksi vähän suhteellisuusteoriasta. Näitä suhteellisuusteorioita on tavallaan kaksi. On suppea ja yleinen suhteellisuusteoria. Ja Einstein julkaisi ensin suppea suhteellisuusteorian vuonna 1906. Ja tämä on se teoria, minkä suuri yleisö yleensä tuntee suhteellisuusteoriana. Siihen liittyy näitä eri tahtiin kulkevia kelloja ja valon nopeuden vakioisuus ja sitten tämä tunnettu Einsteinin kaava E on mc toiseen, mitä tässä piirroskuvassa Einstein on just keksimässä. Ja tämä teoria ratkaisi ison joukon ongelmia sähkömagnetismissa ja valon käyttäytymisessä. Ja itse asiassa tuossa tämä Einsteinin ensimmäinen artikkeli aiheesta, sen otsikko jo viittaa sähkömagnetismiin. Eli tämä oli suomeksi liikkuvien kappalten sähködynamiikasta. Eli sähkömagnetismin ilmiöt on tässä suhteellisuusteoriassa ikään kuin valmiiksi sisäänrakennettuna, mutta sitten painovoimalaki taas ei. Eli suppea suhteellisuusteoria ei ole yhteensopiva Newtonin painovoimalain kanssa. Lähtien nyt vaikka siitä, että suhteellisuusteorian mukaan valonopeus on suurin mahdollinen signaalinopeus, mutta sitten taas Newtonin painovoimalaki ei tällaista tunne. Eli Newtonin laissa, jos jossain sanotaan nyt vaikka tähden aiheuttamassa painovoimakentässä tapahtuu jokin muutos, niin sen pitäisi näkyä välittömästi kaikkialla. No, yleinen suhteellisuusteoria sitten ratkaisee tämän ongelman, eli se sovittaa gravitaation yhteen painovoiman kanssa. Anteeksi, gravitaation yhteen suhteellisuusteorian kanssa. Eli yleinen suhteellisuusteoria on sitten painovoiman teoria. Ja se sisältää suppean suhteellisuusteorian sisällänsä. Eli tämä on yleinen suhteellisuusteoria on sitten tällainen kaiken kattava suhteellisuusteoria. Ja se selittää painovoiman, että painovoima ei oikeastaan ole voima ollenkaan, vaan se selitetään sitä kautta, että on kyse avaruusajan kaarevuudesta, joka me sitten havaitaan tällaisina painovoimailmiöinä. Ja avaruusajan kaarevuuden lähde on massa ja energia. Ja jos nyt suhteellisuusteorian haluaa yhteen lauseeseen tai yhteen virkkeeseen tiivistää, niin se on tässä viimeisellä rivillä. Niin massa kertoo avaruudelle, miten sen pitää kaareutua, ja avaruuden kaarevuus kertoo kappaleille, miten niiden pitää liikkua. No, Einstein julkaisi tämän suhteellisuusteoriaa vuonna 1915 ja esitti samassa yhteydessä kolme ennustetta. Ja ensimmäinen liittyy planeettojen ratoihin. Ja suhteellisuusteoria kertoo, että planeettojen radat prekessoi, eli ne kiertyy vähitellen. Kun tässä newtonilaisessa teoriassa, jos mitään muita häiritseviä taivaankappaleita ei ole, niin aurinkoa kiertävä planeetta kiertää ikuisesti samaa ellipsirataa. No, tällainen prekessio oli jo silloin, kun tämä teoria julkaistiin, niin havaittu Merkuriuksen radassa. Ja tämä on hyvin pieni efekti, 43 kaarisekuntia vuosisadassa.
Itse asiassa se havaittu prekessio on noin 10 kertaa isompi, muistaakseni noin 570 kaarisekuntia. Mutta suurin osa siitä on muiden planeettojen vaikutusta Merkuriuksen rataan. Ja ne kun lasketaan ja siivotaan pois, niin jäi edelleen tämmöinen 43 kaarisekunnin efekti, jota ei kyetty selittämään ennen kuin sitten suhteellisuusteoria tuli ja selitti sen. Sitten toinen ennuste oli se, että valo taipuu painovoimakentässä. Ja tämä on nyt se ilmiö, mikä on gravitaatiolinssien kannalta se merkittävä. Sitten kolmas Einsteinin ennuste oli gravitaatiopunasiirtymä. Eli valon aallonpituus venyy, kun valo kiipeää ylöspäin painovoimakentässä, esimerkiksi painavan tähden pinnalta. Ja Einsteinin aikoihin ei ollut mitään mahdollisuuksia silloisella mittaustekniikalla havaita tätä. Tämä havaittiin sitten ensimmäisen kerran vasta 50-luvulla tutkimalla tähtien spektriä ja niiden spektriviivojen siirtymiä. Ja samalla kun Einstein esitti nämä kolme ennustetta, niin hän kirjoitti myös, että suhteellisuusteoria on sillä lailla looginen kokonaisuus, että jos yksikin näistä ennusteista jää toteutumatta, niin koko teoria täytyy hylätä. Sitä ei voi mitenkään purkkapaikata sillä lailla, että säästetään yksi ennuste ja luovutaan yhdestä. On kaikki tai ei mitään. Sitten valon taipumisesta. No, tuossa äsken mainittu toinen ennuste oli se, että valo taipuu painovoimakentässä. Ja tämä ei sinänsä ole tai ollut tuohon aikaan täysin uusi, eikä pelkästään Einsteinin esittämä ajatus. Mehän tiedetään, että kaikki kappaleet reagoi painovoimakenttään samalla tavalla. Eli kaikki kappaleet putoaa samalla kiihtyvyydellä. Joten jos me ajatellaan, että valo koostuisi myöskin massallisista hiukkasista, vaikka miten kevyistä, niin se käyttäytyisi kuten mikä tahansa massallinen kappale ja sen pitäisi kaartua kulkiessaan esimerkiksi auringon läheltä. Eli newtonilaisessa gravitaatioteoriassakin on mahdollista ennustaa tai laskea taipumiskulman valolle. Ja tällaisia ajatuksia esitettiin kyllä jo 1800-luvulla. Mutta tämä suhteellisuusteorian ennuste tuolle taipumiskulmalle tuollaisessa auringon ohituksessa, on kaksi kertaa se, mitä saadaan newtonilaisessa teoriassa. Eli tässä on nyt sitten mahdollisuus todentaa suhteellisuusteoria. Ja esimerkiksi juurikin, kun katsotaan lähellä aurinkoa olevaa tähteä, niin sen valon pitäisi taipua, kun se kulkee tuosta auringon painovoimakentän läheltä. Ja se pitäisi näkyä tällaisena pienenä siirtymänä tässä tähden paikassa. Ja voidaan laskea, että läheltä auringon pintaa kulkema valonsäde, niin sen taipumiskulma on tuollainen 1,75 kaarisekuntia. Ja newtonilaisen teorian ennuste on sitten puolet tuosta. No, ongelma tällaisen havaitsemisessa tietysti on se, että aurinko on hyvin kirkas. Sieltä on kutakuinkin mahdotonta nähdä lähellä olevaa tähteä, muulloin kuin sitten auringon pimennyksen aikana. Ja ensimmäisen kerran tuon auringon aiheuttaman valon taipumisen mittasi Arthur Eddington, tällainen brittiläinen astronomi. Ja se tapahtui vuonna 1919 toukokuun auringon pimennyksen aikana. Tämä tunnetaan nimellä Eddingtonin koe. Ja tämä pimennys ei näkynyt Euroopassa, joten sitä lähdettiin sitten mittaamaan etelämmäksi. Näitä retkikuntia oli kaksi, toinen Prinsipen saarella tuolla Länsi-Afrikassa ja sitten toinen Sobralissa Brasiliassa. Ja Eddington itse johti toista näistä retkikunnista. Ja nämä saadut mittaukset vahvisti Einsteinin ennusteen. Tästä kokeesta on myöhemmin sanottu, että se oli loppujen lopuksi aika epätarkka, mutta kuitenkin ilmeisesti sen verran tarkka kuitenkin, että voitiin sulkea pois
sekä se, että taipumista ei tapahtuisi ollenkaan, että tämä newtonilainen ennuste. Ja myöhemminhän tämä koe on sitten toistettu moneen kertaan ja tarkennettu tuloksia. No, näin tämän Eddingtonin muihin saavutuksiin kuuluu sitten Eddingtonin luku, joka liittyy retkipyöräilyyn. Eli henkilön Eddingtonin luku E on sellainen luku, että henkilö on elämänsä aikana pyöräillyt E kertaa vähintään E kilometriä. Ja mulla tämä luku on varmaan jossain 2 ja 30 välillä. Eddingtonilla itsellään kuulemma 84, mikä on hyvin kunnioitettava tulos. Mutta mennään sitten takaisin tähän Euklidiin. Ja miksi nämä gravitaatiolinssit on nyt niin kiinnostavia kosmologiassa, niin liittyy siihen, että tämä valon taipuminen painovoimakentässä riippuu ainoastaan tämän painovoimakentän voimakkuudesta, aivan riippumatta siitä, mikä tämän painovoimakentän synnyttää. Ja kaikki kappaleet ja hiukkaset tuntee painovoiman. Kaikki ei esimerkiksi vuorovaikuta säteilyn kanssa tai ei säteile, lähetä valoa tai absorboi, mutta kaikki kappaleet tuntee painovoiman. Ja tämä juuri tekee gravitaatiolinsseistä niin erinomaisen työkalun pimeän aineen tutkimiseen. No, tuossa aikaisemmin mä näytin joitain kuvia tällaisista vahvoista linssi-ilmiöistä. Oli Einsteinin rengas ja Einsteinin risti. Tällaisia nähdään niin kuin tällaisten suurten massakeskittymien ympärillä. Mutta valtaosa gravitaatiolinsseistä on tätä paljon heikompia. Mutta sitten nämä heikommat linssi-ilmiöt on kosmologiassa loppujen lopuksi kiinnostavampia. Ihan vaan jo sen takia, että niitä on niin hirveän paljon enemmän. Ja tämmöinen heikko linssi-ilmiö niin nähdään esimerkiksi siinä, että kun katsotaan kaukaista galaksia, niin sen muoto vääristyy. Tuossa oikealla olevassa simulaatiokuvassa nämä pienet siniset pallukat edustaa galakseja. Ja no, tuossa keskellä on ehkä jonkinlainen vahva linssi-ilmiö. Sitten tässä ympärillä nähdään tämmöistä heikompaa ilmiötä, mikä näkyy niin, että nämä galaksien muodot venyy tässä ympärillä. Ja sitten kun näitä vääristymiä mitataan, niin sitä kautta voidaan kartoittaa tämä välissä oleva gravitaatiokenttä. Eli kun me katsotaan jotain kaukana olevaa galaksia, niin se galaksin muoto vääristyy, kun tästä galaksista tuleva valo taipuilee painovoimakentässä matkalla sitä galaksista tänne meidän detektoreihin. Ja yksittäisen galaksin vääristymä, niin se riippuu koko siitä gravitaatiokentästä tällä koko matkalla galaksista tänne. Mutta kun sitten mitataan eri kohteita eri etäisyyksillä, niin voidaan rakentaa tämmöinen kolmendimensioinen kartta painovoimakentästä koko maailmankaikkeudessa. No, tässä on nyt semmoinen ilmeinen ongelma, että yksittäisen galaksin kohdalla me ei tunneta galaksin vääristymätöntä muotoa, eli miltä tämän galaksin pitäisi näyttää ilman tätä linssi-ilmiötä. Mutta meidän on silti mahdollista tämmöisillä statistisilla menetelmillä kartoittaa tämä linssi-ilmiö. Ja voidaan tehdä tällaisia järkeviä oletuksia, että nämä galaksien alkuperäiset asennot on jakautuneet satunnaisesti. Eli meillä voi olla galakseja, jotka on eri kokoisia ja eri muotoisia, mutta sitten voidaan olettaa, että ne asennot, mihin suuntaan ne mikäkin on kallellaan, niin se on satunnaista. Ja jos sitten havaitaan, että jossain avaruuden alueessa kaikki galaksit sojottaa samaan suuntaan, niin tämä voidaan sitten tulkita, että tässä on nyt kyse linssi-ilmiöstä. Ja kun näitä galakseja on riittävästi, niin voidaan ikään kuin keskiarvostaa näiden yksittäisten galaksien yli ja statistisin menetelmin erottaa sieltä se linssi-ilmiön vaikutus.
Mutta että tämä nyt toimisi, niin tarvitaan suuri määrä kohteilta samalta taivaan alueelta, mikä tarkoittaa, että on otettava mukaan myöskin hyvin heikkoja kohteita. Ja tähän tarvitaan nyt sitten satelliittia. Ja juuri tätä Euclid nyt sitten lähtee mittaamaan. Eli Euclidin on tarkoitus kuvata 2 miljardia galaksia punasiirtymälle Zeton 2 saakka. Ja punasiirtymä, tässä on etäisyyden mitta. Nämä kaukaisimmat kohteet, niin ne on noin 5000 megaparsekin etäisyydellä, mikä vastaa yli 10 miljardia valovuotta. Ja jos sen kilometreiksi haluaa muuttaa, niin se on noin 100 000 miljardia kilometriä. Ja tuota etäisyydeltä valo on ehtinyt kulkea 10 miljardin vuoden ajan, eli noin 2/3 maailmankaikkeuden iästä. Ja odotus on, että Euclidin tarkkuuden pitäisi olla noin 50-kertainen verrattuna maanpäällisiin mittauksiin. Eli se pystyy näkemään paljon heikompia kohteita kuin mitä voidaan nähdä maan pinnalta. Ja näistä me sitten aiotaan rakentaa kolmiulotteinen kartta painovoimakentästä, ja siitä saadaan sitten käytännössä kartta pimeän aineen jakautumisesta maailmankaikkeudessa. No, pimeä energia ei sinänsä suoraan aiheuta linssi-ilmiötä, koska se on tasaista, se ei aiheuta mitään tällaisia vääristymiä, mutta se vaikuttaa kuitenkin maailmankaikkeuden laajenemisnopeuteen ja näkyy sitten näissä linssihavainnoissa sitä kautta vähän niin kuin epäsuorasti. No, sitten toinen asia, mitä Euclid mittaa, on galaksien eli näkyvän materian jakautuminen maailmankaikkeudessa. Eli noiden gravitaatiolinssien tai galaksin kuvien lisäksi Euclid aikoo mitata 30 miljoonan galaksin spektrit, ja näistä spektreistä saadaan niiden täsmälliset etäisyydet. Ja tästä saadaan sitten tällaisen näkyvän materian jakauma maailmankaikkeudessa. Ja nyt kun katsotaan hyvin kaukana olevia kohteita, niin niistä valo on ehtinyt kulkea pitkän aikaa. Eli kun me katsotaan hyvin kauas, niin katsotaan samalla menneisyyteen. Joten näitä kaikkein kauimmaisia kohteita katsomalla, niin siellä me nähdään suoraan, mikä on ollut tämä materian jakauma maailmankaikkeuden varhaisemmissa vaiheissa. Eli tätä kautta päästään käsiksi tähän rakenteen muodostumisen historiaan ja laajenemisnopeuden historiaan. Ja Euclidin voima on juuri siinä, että se kartoittaa nämä kaksi asiaa yhtä aikaa samalta suunnalta avaruudesta tai samasta avaruuden alueesta. Eli toisaalta näkyvä aine ja sitten toisaalta gravitaatiolinssien kautta toi painovoimakenttä ja pimeä aine. Ja yhdistämällä nämä kaksi asiaa, niin me odotetaan, että me saadaan Euclidista vastauksia sitten tällaisiin kysymyksiin, joita tässä on listattu. Eli mitä on pimeä aine? Tarkemmin ottaen, mikä on sen tilan yhtälö, eli paineen riippuvuus tuosta energiatiheydestä? Onko se täsmälleen -1, joka edustaisi tällaista ihan puhdasta tyhjiöenergiaa, vai onko se jotain muuta, jolloin kyseessä olisikin jonkinlainen tämmöinen dynaaminen kenttä, joka muuttuu ja kehittyy universumin laajenemisen myötä? Ja onko tämä pimeä energia sitten samanlaista joka suunnassa? Edelleen saadaan selville, miten galaksit, eli maailmankaikkeuden rakenne, on muodostunut, miltä se näyttää, niin kuin, miten se näyttää muuttuneen ajan mukana ja minkälaisia oli ne alkuperäiset tiheysvaihtelut, josta tämä rakenteen muodostuminen on lähtenyt liikkeelle. Sitten asia, jota mä tuossa aikaisemmin en maininnut, me saadaan tietoa myöskin neutriinoista, eli mikä on niiden yhteenlaskettu massa. Ja vielä yksi kysymys on, että päteekö yleinen suhteellisuusteoria
kaikilla etäisyyskaaloilla. Ja tämä liittyy nyt modifioituun gravitaatioon. Ja Einsteinin suhteellisuusteoria on vahvistettu monin eri eksperimentein, eli on havaittu sekä tämä Einsteinin ennustama gravitaatiopunasiirtymä, valon taipuminen, on tämä planeettojen ratojen prekessio, ja on havaittu myöskin tämä, että aika hidastuu gravitaatiokentässä. Ja tämä viimeinen on ilmiö, mikä täytyy ottaa huomioon noissa GPS-satelliitteissa. Eli GPS-paikannus perustuu satelliittien signaalien aikaerojen mittaamiseen. Ja tämä vaatii niin tarkkoja laskuja, että näissä otettava huomioon suhteellisuusteoreettiset korjaukset niin satelliittien ratoihin. Eli jos suhteellisuusteoria ei pitäisi paikkaansa, niin GPS-paikannus ei toimisi. No, gravitaatioaallotkin on nyt äskettäin havaittu, ja samoin mustat aukot. Niin nämä on kaikki suhteellisuusteorian ennustamia asioita. Mutta tässä on kuitenkin vielä vähän liikkumatilaa jäljellä kaikkein isoimmilla pituuskaaloilla, eli maailmankaikkeuden koon mittaluokassa. Eli tällaisia teorioita tutkitaan, jossa suhteellisuusteoria ei olisikaan se lopullinen teoria, vaan se olisi approksimaatio jonkinlaisesta laajemmasta teoriasta, vähän saman tapaan kuin Newtonin painovoimalaki on approksimaatio suhteellisuusteoriasta. Ja nämä poikkeamat sitten tulisi esiin vasta kaikkien isoimmilla skaaloilla. Tällaisia nyt paljon tutkitaan. Tämä ei ole mun omaa tutkimusalaa, niin mä en puhuisi tästä puhunut sitten enempää. Mutta Euclid voi sitten ehkä joko vahvistaa suhteellisuusteorian näillä kaikkein isoimmillakin skaaloilla, taikka sitten osoittaa sen, että me tarvitaan sittenkin jonkinlainen modifioitu gravitaation teoria. Sitten vähän näistä Euclidin instrumenteista. Tämä itse satelliitti on tuommoinen vähän yli 2 tonnin möhkäle, eli painoltaan tuommoinen niin kuin ison auton kokoinen. On korkeutta 4,5 metriä ja sitten läpimittaa 3 metriä. Ja sen pääpeili, sen läpimitta on 1,2 metriä. Ja Euclid kantaa mukanaan 2 eri instrumenttia. Toinen on nimeltään VIS, ja se toimii näkyvällä aallonpituusalueella, eli se on käytännössä kamera, joka ottaa kuvia galakseista, ja nimenomaan tämän VIS-instrumentin datasta me saadaan näitä gravitaatiolinssi-ilmiön tuloksia. Sitten siellä on myöskin infrapuna-alueella toimiva instrumentti NISP. Siinä on sekä spektrometri että fotometri. Ja spektrometrin datasta saadaan tämä galaksijakauma, josta mä puhuin. Ja sitten näitä fotometrin tuloksia tarvitaan tämän VIS-instrumentin datan analyysin tueksi. Eli näistä infrapuna-alueen fotometrimittauksista saadaan näiden VIS-instrumentin kuvaamien galaksien etäisyydet. Ja tämä laukaisu on nyt tapahtumassa tämän vuoden heinäkuussa. Ja tarkempi päivä tulee tietoon myöhemmin. Tässä huhtikuun aikana ilmoitetaan ensinnäkin tarkempi laukaisuviikko ja ihan täsmällinen laukaisupäivä sitten vasta tuossa aivan laukaisun alla. Tämä satelliitti lähtee SpaceXn Falcon 9 raketin kyydissä tuolta Floridasta Kennedyn avaruuskeskuksesta. Alkuperäinen suunnitelma oli, että Euclid piti laukasta venäläisellä Soyuz-raketilla Kourouista tuolta Etelä-Amerikasta Ranskan Guyanasta, mutta se vaihtoehto muuttui kerralla mahdottomaksi viime vuoden helmikuussa. Ja
pitkään oli sitten varasuunnitelmana, että voitaisiin käyttää tätä ESAn omaa Ariane 6 kantorakettia. Mutta se on uusi raketti, joka, jos en nyt ihan erehdy, niin sillä ei ole tehty vielä yhtäkään laukaisua. Ja siihen on pitkä jono muita satelliitteja odottamassa, että pääsisivät taivaalle Ariane 6 kyydissä. Joten tässä vaihtoehdossa niin oltaisiin joutu lykkäämään laukaisua niinkin pitkälle kuin vuoteen 2025, mikä olisi ollut kovin harmillista, kun satelliitti on muuten aivan valmiina. Joten ESA aloitti sitten neuvottelut SpaceXn kanssa ja sitä kautta päädyttiin sitten tähän ratkaisuun. Eli laukaisu tapahtuu Falcon 9. Ja satelliitin on nyt tarkoitus toimia 6 vuoden ajan. Ja sinä aikana se mittaa noin 15 000 neliöastetta taivasta ja se kattaa noin 1/3 koko taivaasta. Tässä kuvassa nämä eri värit edustaa kun yksittäisen vuoden aikana tehtäviä mittauksia tai mikä alue kartoitetaan minäkin vuonna. Toi sekä tämän meidän oman galaksin eli linnunradan taso että sitten aurinkokunnan taso niin jää näiden mittausten ulkopuolelle. Ja mitä me sitten täällä Suomessa tehdään, niin yksi Euclidin datankäsittelykeskuksista on Suomessa. Tämä Euclidin datankäsittely on jaettu 9 datankäsittelykeskuksen kesken. 8 on Euroopassa ja sitten on vielä yksi tuolla USA:ssa. Ja yksi näistä keskuksista on siis Suomessa nimeltään SDC-FI, eli Science Data Center Finland. Ja tämä keskus fyysisesti sijaitsee Kajaanissa, CSC, eli Tieteen tietotekniikan keskuksen datakeskuksessa, mutta sitä operoidaan täältä Helsingin yliopistolta fysiikan laitokselta käsin. Ja näissä kaikissa datankäsittelykeskuksissa on valmius ajaa kaikki samat datankäsittelyn vaiheet. Eri keskukset vaan käsittelee eri osan datasta tai eri osan taivaasta. Ja meidän tehtävänä on käsitellä 5% kaikista Euclidin datasta. Ja me ollaan myöskin oltu mukana kehittämässä näitä datankäsittelyohjelmia, joita tässä sitten ajetaan. Ja tässä on nyt sitten Euclidin aikataulua. Eli laukaisu tapahtuu tosiaan nyt heinäkuussa. Ja sen jälkeen kestää noin kuukauden, kun tämä satelliitti kulkeutuu paikalleen tuonne lopulliseen asemapaikkaansa, tuon niin sanottuun toiseen maa-aurinkosysteemin Lagrangen pisteeseen, eli auringosta katsottuna maapallon taakse 1,5 miljoonan kilometrin päähän. Sitten kalibraatioon sun muuhun testaamiseen menee ehkä 3-6 kuukautta. Ja sen jälkeen alkaa varsinainen mittausdatan kerääminen. Ja ensimmäinen mittausjakso kattaa noin 2500 neliöastetta ja sen keräämiseen menee 1 vuosi. Ja sitten kuten näissä avaruusprojekteissa on tapana, ja on tämmöinen niin sanottu proprietary period, eli tämmöinen datan analyysille varattu jakso, jolloin dataan pääsee käsiksi ainoastaan tässä Euclid-konsortiossa mukana olevat tutkijat. Sitten myöhemmin tämä kaikki data tulee sitten julkiseksi ja kenen tahansa tutkittavaksi. Ja niin, tähän ensimmäiseen data-analyysiin on siis varattu 14 kuukautta, joten tämän, kun kaiken laskee yhteen, niin sitten ensimmäisiä tuloksia, eli tämmöinen ensimmäinen data release, DR1, on odotettavissa joskus vuoden 2026 aikana. Ja Euclid jatkaa sitten datan keräämistä vielä sen 6 vuotta, ja toinen datan julkistus odotettavissa sitten 2 vuotta myöhemmin, ja vuonna 2030 odotetaan lopullisia tuloksia, missä on sitten mukana kaikki Euclidin keräämä data.
Kiitoksia. Tässä oli kaikki, mitä minulla oli kerrottava. Erinomaista. Kiitoksia. Aletaan käydä kysymyksiä. Tosiaan kysymyksiä voi esittää nyt siellä chatissa. Ja meillä on yksi kysymys siellä, joka on vain osin tullut sinne. Eli jos kirjoittaja kirjoittaa sen kokonaan sinne, niin saadaan sekin sitten tähän. Täällä on ensimmäisenä kysymys, että onko pimeä energia ja pimeä aine ikään kuin vastavoimia toisilleen? En sanoisi niin. Ei ne ole millään lailla vastavoimia. Ne on vain kaksi erilaista energian ilmenemismuotoa. Mä en tiedä, ehkä tässä... sanoa, niillä on erilainen tilanyhtälö. Mietin, että ajaakohan kysyjä tässä sitä, että pimeä aine houkuttaa, se tuntee gravitaation ja sitten pimeä energia ikään kuin puskee ulospäin. Mutta että... No niin, sillä lailla nämä tietysti, jos maailmankaikkeuden laajenemista katsotaan, niin nämä vaikuttaa sillä lailla eri tavoin, että pimeä energia pyrkii kiihdyttämään maailmankaikkeuden laajenemista, kun sitten pimeä aine pyrkii sitä jarruttamaan. Eli siinä mielessä ne toimii vastakkaiseen suuntaan. Aivan. Ja olisiko tämä ollut se, mitä kysyjä ajo takaa? En tiedä. Toivotaan niin, koska siihen nyt vastattiin. Vähän tälleen rautalangasta ikään kuin vielä pyydän vääntämään tavallaan sillä lailla, että Euclid, voiko se antaa meille tällaisia täsmävastauksia siihen, että mitä ne pimeä aine ja pimeä energia oikeasti on vai rajaakohan se mahdollisesti vaan niitä, kun on erilaisia teorioita siitä, että mitä ne mahdollisesti voisi olla, niin kaventaako se vaan sitä joukkoa, että mitä voisi olla kyseessä? Niin, se mitä varsinaisesti mitataan, niin on tämä tilan yhtälö, mistä minä olen tässä nyt puhunut usean otteeseen, eli tämän pimeän energian tämmöisiä fyysisiä ominaisuuksia, eli miten se muuttuu, kun maailmankaikkeus laajenee, miten se on ehkä jakautunut, onko se täysin tasainen tämmöinen tyhjöenergia, vai onko se jonkinlaista tämmöistä paikallista vaihtelua, jolloin kyseessä olisikin ehkä enemmänkin jonkinlainen ominaisuuksiltaan erikoinen aine. Mutta ei sitä tule mitään nimilappua mukana, että tämä on nyt se ja se. Aksionit asialla. Vaan jotain tiettyjä fysikaalisia ominaisuuksia, joihin me sitten, johon teoreetikot sitten pyrkii sovittamaan erilaisia malleja. Ja luultavasti monta erilaista mallia saadaan suljettua pois. Mutta on edelleenkin mahdollista, että sitten jää jäljelle useita eri vaihtoehtoja. Tai jos nyt kaikkein mielenkiintoisinta vaihtoehtoa ajattelen, niin sieltä tulee jotakin sellaista, mikä ei sovi yhteen minkään tämänhetkisen teorian tai mallin kanssa. Aivan. Sitten kuluu taas paljon kahvia, kun tutkijat yrittää selittää näitä tuloksia. Ja kahvi on todellinen pimeä aine. Täällä on yksi tämmöinen kysymys, mikä ei nyt jostain syystä meinaa tulla mahdollisesti. Siinä on linkki mukana ja sitä varten se yksi osa siitä jää. Mutta mä luulen arvoavani, mistä on kyse. Ja tämä kysymys koskee, tuossa helmikuussa oli tämmöinen uutinen, että oli tämmöinen yksi tutkimusryhmä, mikä väitti, että he oli löytäneet tällaisen... mustat aukot olisi jotenkin vastuussa pimeästä energiasta. Muistatko tällaista lukeneesi? Tällaista? Joo, muistan tämän nähneeni kyllä, mutta mä en ole tähän sen tarkemmin paneutunut. Eli tämä on näitähän on tällaisia vaihtoehtoja paljonkin mietitty, että voisiko olla niin, että tämä maailmankaikkeuden kiihtyvä laajeneminen, että olisi jonkinlainen harha. Eli mitään kiihtymistä ei oikeasti tapahtuisi, vaan nämä havainnot olisi selitettävissä jollain muulla tavalla. Ja yksi, mistä olen kuullut mainittavan, niin on tosiaankin nämä tällaiset mustat aukot. Mutta mä en tosiaan tunne tätä teoriaa sen paremmin. Aivan. Joo. Muistelen, että Syksy Räsänen kirjoitti siitä blogiinsa Ursan blogiin. Ja sieltä löytyy pidemmälti sitten hänen perusteluja. Sanon vielä tuohon lisätä, että syksy osaa tosiaan selittää näitä vaikeita asioita hyvin ymmärrettävästi. Eli
jos tämmöinen blogikirjoitus on syksyltä olemassa, niin minä suosittelen, että tämä kysyjä menee lukemaan sen. Jep, joo. Oleellisesti muistaakseni hänen pointsinsa oli se, että tässä ei ole mitään perää, mutta myöskin Elina Keihänen on erittäin selkeästi puhuu kosmologian vaikeasta aiheesta, sanottakoon tässä. Mä kysyisin tuosta Euclidin tästä näistä data releaseistä, eli näistä tulosjulkistuksista, joita silloin on 3 kappaletta, ja kun mä täällä kirjoittelin itselleni kauheasti muistiinpanoja tässä, että tosiaan, että ensimmäiset tulokset olisi odotettavasti silloin 2026, niin mua kiinnostaa se, että minkä tyyppisiä alustavia tuloksia silloin mahdollisesti on tulossa, että silloin ehkä vielä, jos ymmärsin oikein, niin ikään kuin sitä kaikkein kattavinta kartoitusta ei ole tehty vielä siinä vaiheessa, eli kaikkea siitä 36% taivaan alasta ei ole kuvattu, mutta että minkä tyyppisiä asioita mahdollisesti olisi odotettavissa siinä ykkösjulkistuksessa? Mä odottaisin, että siitä tulee rajoja joillekin näille parametreille. Aivan. Joita Euclid mittaa, rajoja, jotka sitten kun dataa kertyy lisää, niin kapenee tiukemmiksi. Eli jotakin sellaista, että tämä pimeän aineen tilan yhtälöä kuvaava V-parametri, sen täytyy olla tässä ja tässä numeroalueessa. Ja sellainenkin jo luultavasti sulkee pois ison määrän erilaisia vaihtoehtoisia teorioita. Aivan. Sitten myöskin vähän tämmöinen ehkä, miten mä sanoisin, triviaali kysymys, mutta koska teen tiedeviestintää työkseni, niin se pitää esittää, on se, että onko tuleeko Euclidilta nättejä kuvia galakseista? Aivan varmasti. Koska tämä on yleensä aina se, että jos siellä on 2 instrumenttia, niin siellä ei ole sitä sellaista niin kuin erikseen nättien kuvien ottamiseen tarkoitettua kameraa, mutta tietysti siellä on se visuaalinen, että odotetaan mielenkiinnolla, että mitä sieltä tulee. Sä erittäin hyvin vastasitkin kaikkiin noihin, mitä mä vähän jäin miettimään sitä modifioitua gravitaatiota, mutta jos se ei ole sun alaasi, eikä se ehdottomasti ole myöskään mun alaani, niin ehkä mä en sitten lähde siitä kyselemään. Ehkä mua sen verran kiinnostaisi, sulla on ehkä tähän joku fiilis kuitenkin olemassa, että miten, siis totta kai se kannattaa yleinen suhteellisuusteoria todentaa myöskin laajoilla mittakaavoilla. Mieti just sitä, että kuinka laajalti on semmoista mietintää, tai kuinka suosittua se modifioidun gravitaation teorioiden kehittely on. Kyllä sitä paljon tehdään, mutta toisaalta myöskin tämä luottamus suhteellisuusteoriaan on aika vankkaa. Eli tietysti jos ihminen tutkii jotakin modifioidun gravitaation teoriaa, niin eihän se tarkoita sitä, että hän itse jotenkin uskoo, että se on juuri tämä, mutta tämä on vaihtoehto, erilaisia vaihtoehtoja halutaan tutkia, että aivan, sitten on varmasti niin kuin tavallaan perattu kaikki nurkat, tutkittu kaikki vaihtoehdot. Niinpä. Vaan mietin sitä, että koska se on käsittääkseni ihan yleinenkin ymmärrys, että yleinen suhteellisuusteoria ei varmaankaan voi olla se viimeinen sana gravitaatiolle, mutta että mä paljastan oman ymmärtämättömyyteni varmaan tässä, mutta mietin sitä, että olisiko sitten se, että se ei toimiskaan ihan kaikkein suurimmilla skaaloilla, tai tarvittaisiin vielä suurempia skaaloja kuin mitä meidän maailmankaikkeudessa on tarjolla, että sitä, onko se ainoa väylä, mitä kautta sitä saataisiin lähteä laajentamaan sitä gravitaatioteoriaa, vai voisiko olla ehkä jotain muita väyliä? Joo, mulle alkaa tule mitään muuta tässä suoraan mieleen. Okei, okay. Joo. No, mutta toi on tosi mielenkiintoista, koska se ainakin nyt sitten niitä suurimpia skaaloja päästään näkemään. Arvoisa huvittaa tosiaan se, että mä ajattelin, että mitä se tarvitaan vieläkin suurempia skaaloja. Mutta hyvä. Meillä on, mä odotin, että pimeästä aineesta, ja no niin, tulihan sinne kysymys. Mä ajattelin, että tässäkö ne jo todella olivat.
Odotetaanko pimeän aineen ja energian selittävän niin sanotusti tyhjentävästi nykyiset suuret kysymykset kosmologian alalla, vai onko mahdollisesti odotettavissa jotain uutta yllättävää? No jos kosmologiaa niin yleisesti mietitään, niin kyllähän siellä on paljonkin vielä avoimia kysymyksiä, erityisesti liittyen näihin maailmankaikkeuden ihan varhaisempiin varhaisvaiheisiin. Eli kun mennään tuonne ensimmäiseen sekuntiin ja sekunnin murto-osiin ja tuonne inflaatioskaalalle, niin siellä on hyvinkin paljon vielä käsittääkseni epäselvää, että ei Euklid suinkaan tyhjennä tätä kosmologian kysymysvarastoa. Sitten ei tarvita enää uusia luotaimia, koska Euklid vastasi kaikkiin kysymyksiin jo. Käytetäänkö data-analyysissä James Webbin tai muiden satelliittien dataa? Euklidin analyysissä käytetään kyllä hyväksi muitakin mittauksia. Eli erityisesti tässä kun määritetään näiden galaksien etäisyyksiä, niin siinä mulla oli tuossa maininta siitä, että Euklid itse kantaa mukanaan tämmöistä infrapuna-instrumenttia. Mutta sen lisäksi käytetään tässä näiden etäisyyksien mittaamisessa myös maanpinnalta tehtäviä kun näkyvän alueen erilaisia eksperimenttejä, mitä näitä nyt onkaan tarjolla. Näitä jossain yhteyksissä on puhuttu, että tämä on tavallaan Euklidin kolmas instrumentti, tämä niin sanottu EXT, eli External Data. Mutta web ei ole kuitenkaan mukana siinä luettelossa. Aivan. Kysymyksiä ei ole enää. James Webb löytyy näiden meidän kevään esitelmien luettelosta, nimittäin ensi viikon tiistaina sitten kuullaan James Webb Superstara-teleskoopista sitten vähän enemmän. Me kiitämme sinua, Elina Keihänen. Tämä oli erinomaisen valaiseva luento Euklidista, ja armas yleisö, me näemme sitten ensi viikolla. Tervetuloa. Kiitoksia.